Pesäkarhut! Hyvä pesäkarhut! Joukkueet ovat saapuneet kotolinjaan aika lailla. Esittely on Manse ennen pallon henkilöistä. He ovat tänään Pe11 poikkeusjoukkueesta pesäkarhulaisia. Sieltä löytyy Anna Järvinen. Heidi Kallinen. Meija Niskanen. Laura Häppi. Ja Jona Lista. Sen tekee Pe11 poikkeus. Pallohenkilö. Ja joukkue tänään. Aloitamme Manse PP:stä järjestys on seuraava. Numero 1. Ella Kortela. 2. Sehän on meidän valtakirja. 3. Virvi Hukka. 4. Anna Alkaiholuoja. 5. Siri Eskola. 6. Liina Olevi. 7. Kapteeni Ella Tarhua. 8. Kyllä Velvakoja. 9. Sara Rakenpaaja. 10. Maija Vastaanti. 11. Esi Vielä ja 12. Kyllä Kautta. Pelijoiden puolesta avaukset on Antti Rintari ja Lauri Kiverä. Manse PP, tervetuloa. Ja kotijoukkue. Henna Juka. Hei! Eli Aitala. Hei! Silja Syrjää. Hei! Silja Pelonen. Hei! Kapteeni Emilia Lindo. Hei! Ja näette, että kuvalle kutsuu kapteeni luokseen. On aika sitten seuraavaksi Hutun Keitonen. Tänään 13 pelaajat toimittaa pelivälinen Jäänan RTV Arto Raja. Kolmas pelaajana.